Tervetuloa tänne Luontokirkko-ohjelmaan. Tänään olemme saapuneet tänne Jaalan Puolakan koskelle. Täällä Puolakan koskella käy hyvin paljon perhokalastajia ja suomalaiset innossaan kalastaa täällä. Ja tämä on Etelä-Suomelle vissiin aika kuuluisakin, että hyvin paljon tulee Lahdesta ja Helsingistä tänne kalalle oleviin ihmisiin. Tässä lähellä on Verla, joka on maailman perintökohde ja siellä on se vanha paperitehdas ja se on kuuluisa meille kaikille. Ja toi itse asiassa tämä joki niin saa vetensä sieltä yläpuolisesta järvistä. Tässä on aika jännä, kun lähtee tästä tuonne ylöspäin tai lähtee alaspäin, niin tuolla alapuolella, tämän eteläpuolella, puhutaan järvistä. Ja kun mennään ylöspäin, niin siellä tulee vesiä. Järvien nimet muuttuu vesiksi. Tuleeko se savon kielestä vai mistä? En tiedä. Luontokirkko seuraa tiiviisti kevään kehittämistä. Meillä on ollut runsasluminen talvi. Runsasluminen talvi on semmoinen, että on paljon lunta. Oli pakkaslunta, oli leutoja pakkasjaksoja paljon ja yksi taisi olla 3-viikkoinen kovempikin talvi. Kun oli pitkään ollut pakkaslunta, pakkasaikaa, sitten tuli suojia ja paljon lunta, niin tuli hankiaiskeliä ja on pystynyt paljon hangilla kulkemaan. Lumikenkäkävelyt on tullut muotiin ja erilaisilla eräsuksilla ja tuolla on ollut kiva mennä. Mutta kuitenkin kun lumimäärä on ollut valtavan suuri ja syksyllä oli kuitenkin jonkun verran sateita, niin tuolla vuoren linteellä löytyy paanejäitä ja lumen alta ne tulee nyt näkyviin. Ja se paanejää alkaa sulamaan, mutta siellä on pieniä puroja, jotka lirisee siellä paanejään sisällä. Ne on kevään hienoja hetkiä käydä katselemassa, etsimässä paanejäitä. Katsoo vuoren rinteitä vaan ja lähtee menemään, niin sieltä niitä löytyy. Kevät tulee nytten rytisten. Sanotaan, että rytisten tulee kevät. Sehän tarkoittaa sitä, että voimakkaasti nopeasti sulaa lumet. On pitkiä leutoja jaksoja, ehkä hieman yöpakkasia, mutta lämpötila voi nousta toistakymmentä astetta. Sen takia toi vesi, tämä koski, on vuolas. Tämä on ollut virta ja nyt tästä on tullut vuolasvirta. Eli vesimäärät kasvaa valtavan paljon suuremmaksi. Mutta se antaa sitten tähän kohinaa, se antaa pärskeitä, se antaa kaikkia tällaista. Tällainen kevät kun tulee, niin on mielenkiintoista katsoa, kun on vesisadetta tai sitten tykkylumet alkaa sulamaan, niin noi puut itkevät. Männyssä alkaa roikkua havuneulasissa tipat ja siitä se tulee tuohon maihin ja sitten maasta löytyy niiden tippojen kohtaa, niin tulee niin kuin siihen lumeen tai jäähän jopa reikiä. Tällaisen kevään tullessa niin huomaa, että puut ovat roskanneet tai sieltä tullut puusta havunneulasia, oksia ja kuoria ja lastuja ja kaikkea tällaista, niin tuo luonnon sen hangen päältä löytyy niitä. Löytyypä hyvin herkästi tällaisilta jäniksen papanoita, näkyy ketun jälkiä, erilaisia jälkiä. Joku aika sitten juuri seurasin, että mikähän tässä on mennyt, ja siinä oli valkohäntäpeuran jälkiä. Autoa kun ajelin tuossa, niin valkohäntäpeuria olen nähnyt tänä vuonna tosi paljon. Joku hirvikin kulkee tuolla. Keväällä hirviillä muuttuu, ja peuraeläimellä muuttuu ruokalaji. Talven ne on syöneet silmuja, oksia, männynlatvoja. Ja hampaita ne on hoitanut, kun ne pureskelee mielellään lehtipuun runkoa, eli tervaleppä, harmaa leppä, haapa, ja sillä ne terottaa takahampaita.
luontokirkko tuo minulle aina mieleen monia asioita. Luonnossa tehdään useasti tulta. Tulen teko on ollut tärkeä minulle. Katsella tulta pitkän aikaa. Katsoa, kun liekit on. Minkälainen savu tulee haapapuusta? Minkälainen äänimaailma tulee haapapuusta? Minkälainen äänimaailma tulee kuusesta? Entä männystä? Mikä on pihkan tuoksu, kun se palaa? Tuli on ollut aina meille retkeilijöille tärkeä. Tulen ääressä ihminen rauhoittuu. Virran varrella, jossa kuohuaa, on tulipaikkoja. Ja senpä takia täällä Puolakan koskellakin me vietämme nyt aikaa. Ja saattaapa tässä ennen pitkään syntyä vaikka kahvit. Luontokirkko haluaa kertoa teille, että kun tulemme luontoon, niin otamme eväät mukaan, sellaiset eväät mukaan, jotka on helppo valmistaa, kiva laittaa, eikä luontoa roskaa. Kun mä olen miettinyt useita asioita luonnosta, niin mitenkä se jää lähtee sulamaan? Tuolla yläpuolella, kun on noita järviä ja alapuolella järviä, jään paksuus on noin 30 senttiä tällä kertaa ja siinä päällä on sitten sellainen hötöjää, joka on helposti kairattavissa ja sitten alkaa vasta se teräsjää siellä. Lumi alkaa sulamaan sieltä jäitten päältä ja se alkaa tummumaan. Ja sitten kun sinne tulee paljon vettä, se sulattaa tosinomaan ja se teräsjää alkaa puikkoutumaan. Ja siitä se valtava vesimäärä tulee sitten näihin jokiin ja koskiin ja puroihin. Tällaisella hiilivalkealla nuotiopaikalla, useasti käytetty kiviä, nykyään käytetään näissä kodissa niin tällaisia tulipesiä, jossa on sitten korsteeni, joka vetää savua ja kaikkea. Mä löydän myös Raamatusta sellaisen kaverin kuin Pietari, opetuslapsi, jonka Jeesus valitsi, ja hän sai olla Jeesuksen seurassa noin 3 vuotta. Erään kerran Pietarikin joutui hiilivalkean luoksi. Kun Jeesusta seuraa hänen elämässään, niin hän on Getsemaanessa rukoilemassa. Ja silloin kun on tuska ahdimmillaan ja se rukoilee, Jumala, anna tämän taakan, anna tämän tehtävän mennä pois minulta, niin silloin Pietari on nukkumassa. Kaikki muutkin opetuslapset nukkuivat siinä tilanteessa, kun ne oli Getsemaanessa. Miten se tarina jatkui Pietarin elämässä? Jeesus sanoi niille opetuslapsille siinä silloin, rukoilkaa ja valvokaa, ettei pääse kiusaus iskemään teille, ettei tule kiusatuksi. Ja silloin ne lähti Getsemaanesta pois ja sinne tuli Juudas ja antoi suuta, eli pusua poskelle Jeesukselle ja kavalti Jeesuksen. Mitä Pietari ja ne muut opetuslapset meinasi tarttua miakkaan, ja joku taisi tarttuakin siihen, ja kavalsi ylipapin palvelijalta korvan pois, leikkasi. Mitä se Jeesus sanoi silloin Pietarille ja opetuslapsille? Sallikaa minulle tämä vielä. Ennen kuin Jeesus viedään tuomittavaksi, niin Jeesus pyytää opetuslapsilta luvan, sallikaa tämä, että hän voi parantaa sen korvan. Näin on herätti tämä asia useasti, sallikaa tämä. Jeesus kysyi, että saanko hän parantaa vielä tässä, ennen kuin hänet viedään sinne.
Pietari on niin tuntoa täynnä, innoissaan, lähtee seuraamaan taempana Jeesusta, minne se viedään tutkittavaksi ylipappien ja niiden kansan vanhimpien luoksi. Pietari seuraa ja ne pidättäjät, sotilaat ja palvelijat, ketkä on, ne menee sinne esipihalle ja tekee tule valkean. Kun on ilta viileä, niin siellä sitten on vähän viileä, kylmä. Tuli lämmittää heitä. Ja niin ne istuu siihen tulen äärelle lämmittelemään. Sen ylipapin palvelijatar tuli sanoa Pietarille, etkö sinä ollut niitä opetuslapsia kanssa? Pietari sanoi, en minä tunne häntä. Hetkeä aikaisemmin Jeesus oli kysynyt lupaa, saako parantaa korvan. Oltiin niin täynnä Jeesuksen puolella. Tuli toinen kerta, tuli sitten siellä joku sotilas sanomaan, etkö sinäkin ole niitä? Ja kolmaskin sanoi, etkö sinä on vielä Galileasta, kun kieli murteesi kertoo sinne. Mitä Pietari siinä vaiheessa, minkälainen elämän kaari hänen ajatusmaailmassaan kulki sillä hetkellä? Jätti verkot, oli kalastaja, heitti kaiken ja lähti pois seuraamaan Jeesusta. Oli valmis tekemään radikaalin ratkaisun. Sen takia, kun näki, että Jeesuksella on hyviä ajatuksia, hänellä on hyvä tahto lähimmäisiä ihmisiä kohtaan. 3 vuotta seuraa Jeesusta ja sitten tulee tällainen hetki, että Getsemanessa nukkuu, kun Jeesus on vaikeimmillaan. Silloin kun tuska ahdisti Jeesusta siihen tehtävään varten sovittamaan meidän kaikkien synnit, Pietari nukkuu eikä rukoile. Se valvomattomuus, mikä oli Pietarilla, sehän on varmaan minulle ja teille monelle muullekin aika tuttu. Jeesus siitä varoitti. Ja kun Pietari oli 3 kertaa kieltänyt tuntevansa Jeesuksen, vaikka oli nähnyt kaikki ihmeteot, suuret teot, kukkolaulu. Silloin hän, Pietari, muisti, että Jeesushan just sanoi, ennen kuin 3 kukkolaulaa, sinä kiellät minut. Silloin Pietarin elämän kaikki muistimaailma tulee Jeesuksen seurassa, näkee sen, muistaa sen. Ja hän kieltää Jeesuksen. Kukon laulu soi korvissa vielä. Pietari menee katkerana, itkeän pois, katuvana. Mihin se johti hänen elämässä? Onko kaikki peli pelattu? Onko tyhjää panostettu yli 3 vuotta? Hän on auttamatta ulkona. Ehkä tulee mieleen, että Juudas oli kavaltanut Jeesuksen siinä. Silloin oli niin täynnä voimaa ja intoa puolustamaan Jeesusta. Nyt on itse siinä tilanteessa on hylkännyt. Kun mä menen omaan elämääni näissä asioissa, niin mä samaistuin Pietariin tosi paljon. Mä oon joskus ollut aika innokaskin johonkin asiaan. Tartun tosissani siihen asiaan. Ja olen vielä sitä mieltä, että mä oon Jeesuksen seuraaja. Haluan innolla tehdä sitä, mitä olen. Mutta onko niitä hetkiä, jolloin mä en tunne Jeesus sua? Onko mun häpeä kulttuuri nousemassa niin suureksi, että mä en halua olla jossain tilanteessa Jeesus sinun seuraajasi? Ja kun mä olen joskus kokenut sen, että mä olen epäonnistunut, en uskalla tunnustaa väriäni Jeesuksen seuraajana. Lähdenkö mä itkien katkerana pois? Onko minulla mitään reittiä palata takaisin? Onko minulla mitään reittiä palata Jeesuksen tyköön? Vai tuleeko se ero niin voimakkaaksi, kun mä oon ollut valvomaton, enkä muistanut rukoilla, en ole muistanut lukea Jumalan sanaa? Thank you.
Jumalan sanaa, miten minä hoidan itseäni. Jos en mä hoida sitä, näitä tilanteita tulee uusiutuu ja uusiutuu useasti. Tulee se efekti niin kuin Pietarille. Joutuu katkerana lähtemään pois. Mutta Pietarin elämästä löytyy myös se hetki, että hän palasi takaisin Jeesuksen luokse. Epäillen, tuskaisena, ahdistuneena. Ja jotkut naiset kertoi sille, että Jeesus on noussut haudasta. Mutta Pietari näki myös Jeesuksen kuoleman ristillä. Näenkö minä, että Jeesus on ristillä kuollut minun syntien tähden? Onko minulla paluupaikka tulla sen syntisenä armahdettuna siihen Jeesuksen ristin juurelle? Saanko mä kokea uudelleen ja uudelleen omien laiminlyöntien, väärin tekojen kautta syntien anteeksi antamusta ja armahdusta? Ja sen takia tässä luontokirkossa mä haluan teille kertoa, siihen on mahdollisuus. Silloin kun maailma pauhaa ympärillä, niin kun virrat täällä näin, koski jauhaa ja pauhaa tuossa kovasti. Äänimaailma on valtavan suuri, kun vedet virtaa voimakkaasti. Meillä uutistulva tulee voimakkaasti tänne. Me näemme paljon epämiellyttäviä asioita. Me näemme sellaisen sodan melskeet, pakolaisvirrat. Me näemme nälkää, kurjuutta, kaikkea tätä. Me näemme, että me osaa päättää yhteiskunnassa kaikkia asioita. Kaikki ei ole hyvin. Mutta siitä huolimatta mä voin kertoa, että Jeesuksen ristin sovitus on ollut niin suuri, että näissä tunnemaailman myrskyissä meillä on turvapaikka siellä. Siinä voimakkaiden vuolaiden vesien virran siellä reunuksilla meillä on turvapaikka Jeesuksessa. Tule sinäkin tähän Jeesuksen seuraan, sillä armahdettu syntisen osa on paras maailmassa, mitä me tiedämme. Nähdään kerran taivaassa. Silmäksi.